Tervehdys! Bussit ja junat ja kaikki muutkin vempaimet kulkevat taas ja hyvä niin. Joku ketterämpi päättäjä olisi tietysti tarttunut tilaisuuteen ja julistanut joulurauhan eli siirtänyt jouluaaton 10 vuorokautta aikaisemmaksi. Saman tien siinä olisi isketty monta kärpästä yhdellä iskulla, kun julkinen liikenne ei muutenkaan olisi kulkenut ja maakin on vielä valkoinen, sitähän ei ole minkään valtakunnan takeita nyt, kun ensi viikon alkupuolella paistaa jo aurinko ja lämpötila pukkaa monta astetta plussan puolelle. Joulu tulla jolkottelee, mutta monta asiaa on maailmassa vielä mysteereitä ja ratkomatta. Kukaan ei vieläkään tiedä esimerkiksi linnanjuhlien tuplakättelijän motiiveja. Emmekä myöskään tiedä, miksi Suomen koululaisten PISA-tulokset ovat romahtaneet. Tämä PISA-tulosten romahdusten syy ei sinänsä tietysti ole mitenkään kummallista, sillä emme me itse asiassa tiedä edes, miksi Suomi aikoinaan keikkui näiden PISA-testausten ja mittausten kärjessä. Suomen itärajalla hippaleikki jatkuu juuri kun Vaalimaa ja Niiralan raja-asemat saatiin auki, ne joudutaan panemaan taas kiinni, kun tulijoita tuntuu riittävän ja Repa Tohmajärveltä ehti jo Wärtsilän lukoilille rahoittamaan Venäjän sotaponnisteluja. Tiedossa ei ole ehtiikö takas, mutta ei ehkä olisi aina niin väliksikään. Presidenttikallupeista tuoreimman on julkaissut Yle ja siinä näyttäisi siltä, että Alexander Stubbin johto hiukan vankistuu. Ja itse asiassa Ylen toimittaja jo omassa analyysissään arvioi, että vain yllätys voi viedä Stubbilta voiton. On ehkä hiukan ennenaikaista pohtia tätä, mutta totta on, että joulukuu on perinteisesti ratkaisujen aikaa tässäkin lajissa. Nimittäin esimerkiksi tiukassa kisassa vuoden 2000 presidentinvaalien alla juuri joulukuussa Tarja Halonen ja Esko Aho ohittivat kannatuskyselyissä Riitta Uosukaisen ja Elisabeth Rehnin. Mutta luuliko joku ihan tosissaan, että Paavo Väyrynen jättää leikin sikseen vain semmoisen pikkuasian takia, että vaaditut 20 000 kannattajakorttia eivät tulleet määräaikaa mennessä täyteen? No eipä tietenkään, Väyrynen totta kai jätti ehdokas ilmoituksen ja nyt sitten pelasi samalla itselleen lisäaikaa kannattajakorttien keräämiseen. Ne pitää olla kasassa viimeistään ensi viikon torstaina, sillä ensi viikon torstaina Helsingin keskusvaalilautakunta tai vaalipiirilautakunta vahvistaa presidentinvaalien ehdokasasettelun ja samalla ehdokkaat saavat myös ehdokasnumerot. Ja tähän päivämäärään nyt siis Väyrynen tähtää. Toki voihan se tietysti olla niin, että Väyrynen käynnistelee jo itse asiassa vuoden 2030 kisakonetta.